Kaiken kaikkiaan uudistaminen olisi ollut pelivaraltaan ja rahoituksen järjestelyn osalta kaikkein yksinkertaisinta ja helpointa. En yksinkertaista varmaan koskaan ole, mutta helpointa siinä viidemallissa. Rahoituksen ja siihen liittyvä säästäminen varmasti on todella ongelmallista, koska sitä suuruuden ekonomiaa ei voida käyttää kuin Uudellamaalla. Mutta toisaalta me emme tiedä, mitkä rahoituskehykset meille annetaan, että millä kauhalla valtio tätä rahaa pelastustoimelle tahkoaa. No, siis minun on pakko sanoa, että siihen määrään varmaan jollakin aikajänteellä palataan uudestaan. Mutta palataanko siihen siinä muodossa, että keskustellaan maakuntajaosta, vai palataanko siihen, että syntyy maakuntien yhteisiä pelastuslaitoksia? Mutta sanotaan näin, että en haluaisi ihan heti tähän kärkeen sitä keskustelua, että kyseessä on välivaihe. Kyllä meidän täytyy tämän järjestelmän edut hyödyt katsoa loppuun asti ja katsoa, mitä se elämä tuo tullessaan.